Juu, että ajattelin nyt esitellä nämä mun kaikki hevoset ja ponit ja varsat, mitkä leluina mulla on. Ja mulla on tämmönen valkea ponitamma, jonka nimi on Lumi. Se on tämmönen valkea ja sillä on mustaa tässä. Ja sitten sille kuuluu tämä loimi, tämmönen sininen loimi tälle päälle, mutta nyt mä en jaksa laittaa sitä. No nyt mä en halua laittaa sitä. Niin, ja sit mulla on Vili. Se on tämmönen söpöponi vielä. Nyt en ala sanoa näitä rotuja, koska mä en muista todellakaan kaikkia rotuja ja tälleen. Tämä on suklaa, mutta oikein nimi tumma suklaa, mutta sanotaan suklaaksi. Tämmönen tosi tumman ruskea. Sitten on musti. Mutta tätä sanotaan retuksi. Vaikka se ei todellakaan ole jälkeen jäänyt. Vähän äkäinen, mutta silleen ihana. Sitten on Mindi. Ja tää on tämmönen poni myös vielä. Sitten on tämmönen iso aikuinen hevonen, tallin isoin hevonen. Ja tämän nimi on tämä Klaara. Ja todella hyvä esteillä. Sitten on tämmönen söpö pikku poni, jonka nimi on Tommi. Sitten on hyvä estehevonen Eetu, tämmönen ihana. Sitten on tämmönen vastasyntynyt varsa, jolla ei ole vielä nimeä. Sitten on vielä Prinsessa, eli tää on tämmönen todella säikky, mutta tosi kauniit askeleet. Sitten täällä on vanilja. Siis tämä on se vanilja. Tää on poni vielä. Ja tämmönen hyvin säikky. Sitten on vielä... Sitten on vielä kruunu. Ja se on tämmönen varsa. Ja unohdin äsken sanoa, että tää on hevonen, eli tallin vanhushevonen. Tää tumma suklaa, siis suklaa. Eli tää on enemmän tämmönen ponitalli, mutta on täällä niinku 2 aikuista hevosta. 3, koska tämäkin on aikuinen. Niin. Tälleen. Eli tässä on läjä niitä mun hevosia. Sitten tässä on näitä ratsastajia. Juu, eli tämmönen täällä on tää loimi. Niin sitten, että saa kysyä kommenteista, mistä näitä saa. Näitä saa aika monesta kaupasta, tai no oikeastaan Sittarelta, Prismasta ja tämmöisistä. Mutta nämä oli nämä mun kaikki hevoset tässä, mitkä mä sain. Täällä on saanut itse asiassa. Ja mulla ei ole mitään niinku tallia näille, eli mä rakennan niinku tämmöisistä niille. Tämmöistä. Mutta kiitos nyt kaikille katsojille. Moikka!